Midacon tarjoaa konsultointi- ja hankejohtopalveluita liiketoiminnan transformaatioihin vahvalla kokemuksella, näkemyksellä ja intohimolla. Olemme puolueeton suomalainen toimija. Yli 50 asiantuntijallamme on keskimäärin yli 20 vuoden kokemus liiketoiminnan muutoksista. Autamme päivittäin Suomen suurimpia yrityksiä taloushallinnon ja muiden liiketoiminnan ydinprosessien kehittämisessä, ERP-hankkeissa, yritysjärjestelyjen toimeenpanossa ja digitaalisissa transformaatioissa. Johdamme muutosta asiakkaan etu edellä niin globaaleissa tiimeissä kuin monitoimittajaympäristöissäkin. Me Midaconilla uskomme, että onnistuminen liiketoimintakriittisissä hankkeissa on valinta. Kokemuksemme avulla minimoimme hankkeesi riskit ja maksimoimme liiketoimintahyötyjen toteutumisen. Asiakkaamme ovat tutkitusti tyytyväisiä Midagoniin ja suosittelevat meitä.